Noniin, eli tänään ollaan tämmöisen videon parissa, että overrated tai vittu, mitä helvettiä, se yliarvostettu vai aliarvostettu. Eli käytännössä homman nimi on se, että meillä on 3 kategoriaa: treeni, ravinto ja palautuminen. Ja näissä eri kategorioissa meillä on eri aiheita, joita me sitten arvostellaan, että onko ne yliarvostettuja vai aliarvostettuja. Et esimerkiksi treenissä voi olla vaikka joku tietty treeniliike, sitten me arvostellaan, että onko meidän mielestä se liike yliarvostettu vai aliarvostettu. Sitten meillä on joku semmonen, sen jälkeen kun me ollaan näytetty se meidän mielipide, niin meillä on vuorotellen lyhyt aika selittää perustella se meidän mielipide. Joku noin 15-20 sekuntia, ei mikään mahdottoman pitkä aika. Mutta se vaan lyhyt aika selittää meidän mielipide ja miksi ollaan sitä mieltä. Ei kai siinä muuta, kun mennään suoraan. Laitan nää muuten tähän, niistä nää molemmat. Noin. Eli nyt tässä niinku alkaisi nyt se treeni-osio. Editointi on hieno taito. Voidaan vaan niinku jäpätä ja kaikki tää tulee. Voidaan jäpätä kaikenlaista. Mä käännän vähän näin päin vielä. No niin, ensimmäisenä aiheena meillä olisi maastaveto. Ja nyt sitten nostaa nää sitä mukaan, että onko se meidän mielestä yli- vai aliarvostettu. Maastaveto. Ootko valmis? Kyllä. Niin mä olin näytän. Mulla on aika harvinaisen samaa mieltä tästä. Kyllä ollaan. No mun mielestä Mave on... Piti raapia jalkaa. Niin, mun mielestä Mave tai maastaveto on yliarvostettu meillä sen takia, että se niinku on ihan hyvä liike ja sillä on ihan paikkansa. Mutta jos sä ottaisit niinku yleisen jalkaohjelman, haluat vaan kasvattaa jalkoja, niin Mave ei ole mun mielestä hyvä siinä alussa. Jalkoja tai selkää mielestä nyt käytetäänkin yleensä. Ei ole hyvä siinä alussa, koska se väsyttää hermoston niin pahasti. Et esim. Mulla henkilökohtaisesti käy silleen, että kun mulla oli ennen selkäohjelmassa ja jalkaohjelmassa ollut Mavea, mä oon vetänyt sen, mä oon ollut niin hermostollisesti niin uupunut, että sit mä menen tekemään jotain leukoa sen jälkeen, että lihakset jaksaa tehdä, mutta hermosto ei jaksa enää. Kyllä. Sen takia mun mielestä yliarvostettu. Sellaisena niinku kompausliikkeenä se on kyllä mun mielestä ihan hyvä, mutta siinä on just se ongelma, että se on erittäin raskas liike ja siinä pitää niinku treeniohjelmassa, niin kun siinä on useampia liikkeitä, niin siinä pitää muistaa myös sitten se oma jaksaminen, stamina, että missä kohtaa sitä liikettä sitten tekee. Niin, jep, se on just näin. Ekoliftaaminen on meidän seuraava aihe. Eli siis, no kaikki varmaan vittu tietää mitä ekoliftaaminen on. Ekoliftaaminen. Se on aika niin selvä juttu, että ei mitään aina oikeesti. Ehdottomasti. Yliarvostettu. Nyt tällä kertaa sä saat aloittaa. Ja miksi se on sun mielestä yliarvostettu? No, se on varmaan itsestäänselvyys. Kyllä, sellainen niinku painojen overloadaaminen niinku liikkeissä niinku tiettyyn rajan asti on ihan järkeen käyvää, mutta sellainen, missä niinku sä ihan selkeästi niinku laitat ihan helvetisti painoja ja teet sellaisella niinku range of motionilla, että siinä ei ole mitään hyötyä, niin ei siinä ole vaan yksinkertaisesti mitään järkeä. Juu, ei. Mä oon ihan samaa mieltä, että ekoliftaaminen yleisesti on niin tyhmää, koska se vaan nostaa sun loukkaantumisriskiä ja sitten ärsyttää kun selkä menee ja sä et voi treenata enää koskaan tai sitten johonkin pariin kuukautta, jos vaikka lihas menee. Ihan tyhmiä niinku riskinottamisia, plus että sä saat paljon enemmän niinku lihaskasvua ja lihasaktivaatiota sillä jos sä teet sen liikkeen silleen mitä se kuuluisikin tehdä. Puhtaasti, hyvällä range of motionilla, hyvät niinku kontrolloidusti ja yleisesti vaan silleen mitä se kuuluisi tehdä. Sitten cheat rep. No, kyllä mä laitan silti, että... Nyt tapahtui sellainen juttu, että Mäkin harkitsen, että laitanko aliarvostettu. kyllä se on aliarvostettu mun mielestä. Noniin, sitten sun vuoro lähteä tähän, kun... Kyllä, omalla mielipiteeni mukaan niin se on vaan yksinkertaisesti aliarvostettu, koska ihmisillä on väärä kuva, niin kuin, että minkälaisia G-repit pitäisi olla ja miten niitä käytetään. Se on se pointti mun tässä ajattelussa, että käytä G-reppejä oikein, koska G-repit on mun mielestä niin sellainen viimeinen puristus liikkeessä, että otetaan ne viimeiset niin kuin mehut pois siitä liikkeestä. Niin, joo, siis sehän on se miksi mä mietin, että mäkin laittaisin aliarvostettua. Mä muuten sanoisin yliarvostettu, koska se on niitä näkee niin paljon, että ihmiset tekee cheat-rapit ihan väärin. Että se koko homma on vaan sellaista cheattaamista. Mut cheat-rapeilla on mun mielestä paikkansa ja niillä on ihan hyvä käyttö. Esimerkiksi siinä, että jos sulla on vaikka joku hauiskääntö, sä oot vetänyt, sulla on 12 sarjaa vedät, niin sä oot vetänyt 11 toistoa. 12 sä et sais puhtaasti.
Mut sit sä vähän cheatat sen vikaan ja sitten keskityt siihen, että se negatiivinen on tosi kontrolloitu ja hidas. Tosi hitaasti alas ja kontrolloidusti. Niin sehän on vaan tosi hyvä. Se on vaan plussaa. Ja tollaisessa tilanteessa mun mielestä cheat rapit on tosi hyviä ja niitä kannattaa käyttää. Eli 4. koko kropan workoutti. Mulla on selvä mielipide, mä oon valmis. Ollaan taas samaa mieltä, jälleen samaa mieltä. Mun mielestä full body workoutit tai se koko kropan treeniohjelmat on tosi aliarvostettuja meillä silleen, että ne saa tosi paljon niinku huonoa reppiä just jossain YouTubessa ja sun muissa, että joo, ei oo optimaalinen tapa kasvattaa lihasta, no eihän se oo, mut sit aloittelijalle tosi hyvä, että siis sä voit käydä 3 kertaa viikossa tai sen voi tehdä 5 kertaa viikossa vähän kokeneemmallekin, että siinä on hyvä se porrastus. Mut ehkä itelle, miksi mä sanoisin, että se on aliarvostettu, on se, että se sopii niin hyvin, että jos sulla on kiireitä. Et mä oon silloin, kun mulla on ollut elämässä sellaisia tilanteita, että on niinku kiirettä, ei pääse treenaamaan niin usein, esimerkiksi vaikka Intissä tai silloin kun on ollut töitä silleen, että on pitkiä päiviä, niin silloin full body treeniä on just hyvä, koska ei sun tarvitse 3 kertaa viikossa käydä hakkaa ihan täysiä koko kroppa. Et se on siinä. Se on just se, että siinä on ajateltu aika paljon sitä, että jos saadaan se koko kroppa hoidettua yhdellä kertaa, eli se on niin kuin näin sanotusti tehokas. Siinä saattaa olla just se, että se ei saata olla se ei saata keskittyä niin kuin tiettyyn alueeseen tai niin edespäin. Sillä tavalla niin just aliarvostettua, että sitä ei välttämättä niin ajatella niin positiivisesti. Sitten, miten se nyt sanoisi silleen laajana terminä, enemmän silleen yksilöity treenisplitti, esim. Joku push-pull legi tai joku vastaava, että missä niinku yksilöidään ne tietyt lihasryhmät ja tiettynä päivinä hakataan lihasryhmät. Tämä on kyllä hankala, mutta siis... Mä sanoin jopa, että tää on ehkä vähän kontroversiaali, mutta... No ehkä tietyllä tavalla kyllä, mutta samaa mieltä. Itse perustelen sen, että miksi mä sanoisin yliarvostettu meille sen takia, koska se on niin paljon, se on niin influksi sitä, että se on ainoa tapa treenata. Niinku ainoa oikea tapa treenata on se, että pitää niinku eri lihakset hakkaa eri päivinä, mikä ei pidä paikkaansa. Että sen niinku voi niinku todella hyviä tuloksia myös saada sillä, että tekee koko kroppatreenejä. En ota mitään siltä pois, ne on todella hyviä splittejä, itse niinku suosin niitä. Mut mun mielestä ne vaan saa liikaa huomiota somessa ja liikaa huomiota niinku useilla PT:ltä, että se olisi ainoa oikea tapa kasvattaa lihasta. Kyllä. Ja mä itekin perustelen käytännössä samalla tavalla, se on niinku, siihen laitetaan liikaa huomiota, on monia tapoja miten tää voi hoitaa. Niin, se on niin yksilöllistä ja varsinkin se riippuu niin pitkälti siitä missä vaiheessa on treenaamisessa. Sitten 6. on kardio. Tän saliratan pahin paine, jos näin sanotaan. Ei mitä vittua! Ei! Joo! Ei kyllä. No niin, siis henkilökohtaisesti tää on vaan mentaalista kiinni. Kyllä niin, sillä on paljon hyötyjä ja sitä pystyy käyttämään monella tavalla. Jep. Se on vaan se, miten sitä käyttää. Jos se on vaan niin kuin yrittää 50-50, se ei välttämättä niin kuin toimi halutulla tavalla, mitä tässä saattaa sitten kardion kanssa tulla. Itse just perustelen samalla tavalla, että siis mun mielestä tää kardio heittailu on niin tyhmää, se tulee semmoista näkökulmasta, että pitää niinku maksimoida 100% kaikki gainsit. Mutta ei se kardio niinku vie siitä pois. Toki jos sä vedät sen ennen sitä sun salitreeniä, se ottaa sulta vähän niinku energiaa pois ja näin poispäin. Mut kuitenkin mun mielestä loppupeleissä se, mitä suurin osa ihmistä haluaa, on ne haluaa olla niinku terveempi ja paremmassa kunnossa. Et siis se on mun mielestä tärkeä osa saada sitä, se on tärkeää saada sitä kardioista kestävyysurheilua, sitä niinku kardiovaskularista rasitetta, koska se on niinku terveellisempää loppupeleissä. Ja se on se, mitä mun mielestä liikunnalla pitää saada, tai pitää tavoitella, on se, että se on niinku yleisesti terveempi. Kyllä. Treeniosion viimeisenä aiheena 7. meillä on failureen treenaaminen, eli siis treenaa niin kauan kunnes ei jaksa enää niinku tehdä yhtäkään toista. Mä en tiedä mitä mä laitetaan vaikuttaa oudolta, mutta... Se vaikuttaa oudolta, mä kyllä sanon, se on saman asian. Itse, millä mä perustelen tämän yliarvostetun, on se, että se on... Niin siis, tää on niinku todella hyvä. Se on hyvä aina, se on hyvä usein treenaa failureja, mutta se ei, esim. Jos miettii jotain Samsu-lekkiä, että ei sitä aina tarvii. Niinku yleisesti treenailla, varsinkin mitä kokeneempi on, niin siinä saattaa tulla niinku palautumisongelmia.
Jos sä treenaat, sä käyt 6 kertaa viikossa salissa, vedät joka ikisen sarjan aina failureen, niin siinä saattaa niinku helposti tulla ylikuntoa ja palautumisongelmia ja kaikkea tällaista. Niin mun mielestä sille on paikkansa ja pitää treenata joka treenissä joissain liikkeissä failureen, mutta ei kaikissa. Ja mulla on aika samanlinjaiset niin perustelut tähän. Se on just se, että pitää ajatella myös eteenpäin. Jos laittaa just tällaisia until failure osuuksia näihin liikkeisiin, niin siinä on just se, että sitten muistaa niin ohjata sitä oikeaan suuntaan siinä niin kuin salipäivänä. Eli sillä on paikkansa. Pitää vaan muistaa, että milloin se paikka on. Näin se on. Sitten päästään toiseen kategoriaan, nimittäin ravinto. No, ravinto-osuudessa niin ensimmäinen kohta on niin dirty bulk. Vanha kunnon dirty bulk. Mulla on niin selvä ja vahva mielipide tästä. Kyllä. Vaikka saattaa nyt tietyllä tavalla kuulostaa kontroversaalilta, kyllä kliinistikin saa niitä keinoja. Ihmisillä saattaa olla vähän vääränlainen ajatus siitä, että sä overloadaat, sä laitat niin massaa sun ympärille ja siinä massan seassa on sitten ne lihakset, jotka sä saat sitten kun sä niin kattaat myöhemmin. Mutta se on myös, sä kykenet siihen. Siihen on keinonsa ilman dirty bulkia, että sä saat niitä keinoja. Näin se on. Mä oon ite just samaa mieltä, että siis lähes kaikki kokemukset, mä en oo ite dirty bulkannut, mutta kaikki niinku kavereiden kokemukset, mitä ihmiset, jotka on dirty bulkannut, on aina katunut sitä. Tää on aina ollut sitä, että tää oli niin tyhmä, paljon mieluummin on myös lean bulkannut, syönyt paljon hyvää ruokaa ja kasvattanut niinku lihasta ja rasvaa tasaisesti, että sulla ei tule vitusti rasvaa. Ravinnon tokana aiheena vastapainoksi tälle dirty bulkille on body recomposition. Todella toimiva. Siinäkin on rajansa. Sitä, jos sä teet vaikka jonkun vuoden body recompositionia ja siinä vuoden paikkeilla se alkaa olla aikalaista, kun sä oot saanut kaiken hyödyn siitä irti. Sitten pitää alkaa vähän vaihtaa sykliä. Ja mullakin on just sama juttu, se on aina just se kokemuspohja ja sulla ei välttämättä ole just siinä alussa tarpeeksi tietoa, että niinku tajuaisit tehdä näin. Niin, siis sitäpä just. Sitten kolmas osuus tässä meidän ravintovaiheessa on cheat mealit. Okei. Ollaan jopa eri mieltä. Siis mulle henkilökohtaisesti se on mentaaliasia. Niin, että sillä on aikansa, paikkansa, onko he sitten sen ohjelman sisällä, että sulla on näitä. Mä sanoin, että sen ohjelman välissä kyllä, mutta ei tän aikana, koska se loppujen lopuksi niin se ottaa niistä niin edistyksistä pois. Miksi mä laitoin itse aliarvostettu on se, että mä mietin sitä silleen peruskansalaisen näkökulmasta, joka haluaa vaan olla vähän paremmassa kunnossa, syödä paremmin ja olla vähän terveellisempi. Silloin on ihan hyvä. Esimerkiksi just vaikka joku 80-20 mentaliteetti, että syöt 80% ajasta terveellisesti ja hyvin ja 20% ajasta voit syödä mitä vaan periaatteessa. Ei nyt rajata kaikilla. Ravinto-osuuden 5. kohta on tyypillinen bulkki tai katsaiko. Mun mielestä mä olisin muuten laittanut aliarvostettu. Mun mielestä se on yliarvostettu vaan sen takia, että somessa et sä et oikein törmää mihinkään muuhun kuin siihen, että se on joko, että sä dirty bulkkaat ja sit kuttaat, tai bulkkaat ja kuttaat, mutta sä et törmää mihinkään muuhun somessa niin kuin ruokavaliopuolella kuin siihen, että bulkki ja kutti, bulkki ja kutti. Ei puhuta mistään muusta. On mun mielestä todella hyvä siis sykli, toimiva. Sen takia niin moni tekee sitä, se toimii todella hyvin. Mutta on myös muita keinoja. Varsinkin jos alussa jo perehtyy. Niin esimerkiksi joku body recomposition. Jos alussa perehtyy, niin voi päästä muillakin tavoilla samaan lopputulokseen. Ja mun henkilökohtainen mielipide on nyt se, että mä kyllä muutan mun mielen, koska mä en vaan saanut oikean näkökulman. Näin sanotusti, kyllä. No niin, eli voitettu. Voitit tämän keskustelun. Mutta se on juuri se. Se on kyllä hyvä niinku aloittelijalle. Se on niinku selkeä reitti tähän, niin mitä halutaan. Ja siis toimiva ja senkin voi toteuttaa terveellisesti. Kyllä. Mut sitä vaan näkee liikaa. Hirveä inflaatio bulkkikuttisyklejä, siis niitä on vaan liikaa näkee. Nyt me siirrytään ravinnosta niin palautumiseen. Ja ekana kohtana meillä on venyttely. Venyttely. Kyllä. Kyllä itekin mietin tässä. Sanoisin itse ainakin
vaikka saattaa nyt kaikkien personal trainereiden ja tällaisten sanaa niinku uhmaten, niin sanon kyllä, että kyllä se on yliarvostettua. Siis henkilökohtaisesti saattaa olla nyt laiska tässä ja laiminlyödä paljonkin, mutta kyllä ilman sitäkin selviää. Mutta siinä on just se, että muut osa-alueet niinku treenaamisessa, ja se on juuri, että treenaa hyvin, oikeaoppisesti ja turvallisesti. Joo, mä oon ihan samaa mieltä ja mun mielestä ehkä niinku se ratkaiseva tekijä, miksi mä laitoin, että on yliarvostettu, on se, että palautumismielessä se, että sä venyttelet treenin jälkeen, niin joo, sillä niinku on osoitettu, että siitä on niinku pientä hyötyä palautumisessa, mutta se ei ole niinku se iso. Se isompi on, että sä nukut tarpeeksi, syöt tarpeeksi. Kyllä se niinku auttaa ja kyllä mä ite venyttelen, mutta ei se niinku, se saa liikaa haippia yksinkertaisesti. Samaa mieltä. Sitten palautumisessa venyttelystä niin siirrytään seuraavaan, eli hierontaan. Joo. Jos mä aloitan. Saat kunnia. Mä sanoin, että on yliarvostettua meini sen takia, että ei se niinku palautumiselle venyttelystähän ei ole oikeasti mitään hyötyä. Et se on enemmän se, että venyttely ei kun mitään helvettiä, hieronnasta ei ole mitään hyötyä. Enemmän se, että hieronnan paikka on siinä, kun sulla on joku niinku faskiatasoinen ongelma sun lihaksessa. Et sulla on joku ongelma sun lihaksessa, joka on faskiatasolla, niin silloin se hieronta, jossa kuitenkin hakataan se lihaksen faskia, niin silloin sillä on niinku paikkansa. Mutta jos sä oot vaan uupunut treenistä, sulla on vähän lihakstymissä, niin se ei ole faskiatason ongelma. Se on vaan, että ne on ottanut vähän osumaa, niissä on vähän mikrorepeämiä, mutta se hieronta ei niinku sitä paranna. Se on vähän sama kuin sä ottaisit viruksen ja antibiootteja. Miksi? Ei se auta yhtään. Ja mun oma perustelu tähän, minkä takia laitoin, että on aliarvostettu, on juuri se, että se ansaitsee oman kunniansa, oman paikkansa. Ja se on juuri se, että sitä käyttää oikein ja muistaa, että se ei ole niin kuin joka ikiselle ihmiselle niin kuin se tarpeellinen asia, mutta sillä on oma paikkansa ja aikansa. Se on niin kuin todella tehokas silloin, kun sillä on se oma, silloin kun sitä käytetään ja silloin, kun sitä pitäisi käyttää. Kyllä. Vähän niin kuin antibioottikin on tehokas silloin, kun sitä käytetään ja silloin, kun sitä pitäisi käyttää. Sitten tässä palautumisen kolmannessa osuudessa niin puhutaan ihan vain kävelystä. Ja itse henkilökohtaisesti sanoin, että on kyllä aliarvostettu. On se munkin mielestä. Siinä on niin monta osa-aluetta, minkä takia mä pidän sitä aliarvostettuna. Siinä on se mentaali, se itse, niin kuin, että se on periaatteessa kevyttä sellaista liikuntaa, joka on just sen takia aivan täydellistä niin kuin palautumiselle. Se ei niin kuin kuluta liikaa ja se on hyvää mentaalille. Jep. Juu, mä oon ihan samaa mieltä. Mentaalille hyvä ainakin, jos tykkää kävelystä. Ja se on aina tommonen aktiivinen palautuminen on mun mielestä parempaa kuin se, että sä vaan et tee mitään. Kyllä. Ja ite vielä heitä semmosen pienen nokareen siitä, mitä joskus olympiavalmentaja oli mulle sanonut, että se miksi se ite suosii just etenkin niinku juoksun jälkeistä kävelyä, on se, että niinku heti sen juoksun jälkeen, että sä kävelet muutamia minuuttia, niin on se, että silloin kun sun kroppa tuottaa maitohappoa sun lihaksiin, niin sä saat suodatettua sitä vähän pois sillä kävelyllä. Se alkaa taas kiertää veri ja suodattua se maitohappo pois. Tälle, mitä mä joskus tähän perehdyin, niin tälle ei niinku ilmeisesti ole mitään tieteellistä näyttöä. No niin. Mutta heitän sen nyt sinne silti. Itse uskon siihen silti, vaikka sillä ei ole mitään tieteellistä näyttöä, mutta kunhan vaan mainitsin, että sillä ei ole ainakaan mitään niinku painavaa tieteellistä näyttöä. Kyllä. Sitten palautumisen neljäntenä aiheena meillä on kylmät suihkut. Vanhan kunnon kaikki David Goggins-fanit on kylmää suihkuu. Joo. Kyllä mä sanoin itse yliarvostettu. Ihan selvä juttu. Eihän se niinku auta oikeasti käytännössä mitään. Tai siis minimaalisia hyötyjä siitä voi olla. Taas niinku paikkansa sillä on. Mut jos miettii salinkäynnin näkökulmasta, niin siis kylmien suihkujen ja kylmien kylpyjähän on osoitettu haittaavan niinku hypertrofiaa. Että niinku päinvastoin se hidastaa sun lihaskasvua. Se heikentää sun lihaskasvua. Niistä mä en näe, miksi sä haluaisit palautua sille, että sä heikennät sun lihaskasvua, jos sun koko idea, miksi sä oot salilla, että sä kasvat lihasta. Kyllä. Itse henkilökohtaisesti just sillä on annettu aivan liikaa niinku kredittiä näin sanotusti. Ei sillä ole niin paljon väliä. Ja se on just, että
miksi pistää itteensä sellaisen kärsimyksen Niin siis tää on tämmöstä turhaa egoilua. Niinku, se on ihan turhaa egoilua. Mä käyn kylmyssuihkusta. Mutta joo, en mä niinku avantoonkaan mene palautumismielessä. Joo, ei todellakaan. Sitten tässä palautumisosuuden viimeisessä osuudessa, eli 5. niin deload-viikot, kyllä. Näin niinku ihmisenä, joka just aloitti tekemään deloadeja, niin minulla on aika vahva mielipide. Mullekin henkilökohtaisesti kyllä aloittelijalle esimerkiksi se näkökulma, että pitää koko ajan treenata joka ikinen viikko. Ei pidä minkäänlaista sellaista rennompaa ajankohtaa saliohjelmien, treeniohjelmien välissä, niin on yksinkertaisesti väärin. Niin. Se ei ole realistista. Ei. Joo, siis itekin aloin tekemään tuossa jonkin aikaa deloadeja. Ja en mä edes tajunnut alussa, että se syy miksi aika tyypillinen syy, mitä mä aina huomasin, että tulee olit viikon kipeänä. Sit sä tulet takas treenaan ja sä nostat enemmän kuin mitä sä nostit ennen kuin sä olit kipeänä. Ja tää on aina vähän semmonen indikaattori, että okei, nyt sä treenaat ehkä vähän liian kovaa. Että kroppa tarvii vähän aikaa myös palautua. Ja deload viikon voi myös tehdä silleen, että sä kuitenkin treenaat, mutta sä vaan treenaat kevyemmin. Tai sitten voi myös tehdä silleen, että ei treenaa ollenkaan. Että niitäkin on monia eri tapoja tehdä deload, mutta itse suosittelen alussa ihan aloittelijoille ei välttämättä niin tarpeellinen, mutta mitä kokeneemmaksi menet, niistä tarpeellisempi se on, koska aina sitä kovempaa sä treenaat. Kyllä. Se kroppakin tarvii aina sitä, se tarvii aikaa palautua. Vittu hei, siinähän se oli. Siinä se oli. Noniin, eli siinä on nyt kaikki meidän aiheet käyty läpi. Jos kiinnostaa, jos haluatte, niin me voidaan tehdä näistä teidän haluamista aiheista vähän semmoinen syvempi selitysvideo, esim. Jos vaikka deload-viikoista. Kyllä. Tällaisista. Me voidaan syvemmin selittää se, että milloin kannattaa deloadata, miten kannattaa deloadata, miten me tehdään se, kaikkea tällaista. Ja kaikkea palautumista me voidaan yleisesti käsitellä vähän tarkemmin, ja ravintoa voidaan käsitellä tarkemmin, ja treeniä voidaan käsitellä tarkemmin. Ei muuta kuin se, mitä haluatte nähdä, niin sitten vaan kommentoimaan, niin sitten me tehdään. Käskystä tehdään. No, eikä siinä sitten muuta kuin muistakaa tykätä, tilata, kommentoida, jakakaa kaverille. Tää on kuitenkin loistava video ja teillä oli todella hauska katsoa sitä. Niin muistakaa jakaa eteenpäin ja eikä siinä muuta kuin morjens näkemiin seuraavaan kertaan. 서러워도 어쩌겠어 I do